jää eläkkeelle, niin me ei kyllä tulla ikinä unohtaa Annelia ja hänen tekemää työtä. Aamun 4 ja tuulee, mennyt juna on viimeinen. Kenelle soitat silloin? Pian aurinko nousee, pian kadut on kiireiset. Sinä harteillas maailmaa kannoit. Kuka sinua kuulee, kuka näkee ja huomaa sen, miten paljon sä annoit. Kuka kiittää sua, kun sä kaikkesi teet? Kuka jää, kun muut on menneet? Kun sä hyppäät korkealta, kuka ottaa kiinni? Sä oot valmis rakkauteen. Kuka näkee sut? Sä et väsynyt koskaan, oot väkevämpi kuin